No niin, Tanskas ollaan taas ja nyt ollaan Jyllandsringelillä toistaiseksi viimeinen kisa. Ja perjantai treenit on ajettu 1 kappale 20 minuutin treenejä ja ei oikein voi olla tyytyväinen. Vähän oli paljon murheinyt autossa, eli haisee bensa sisällä ja laatikko ääntää ja pyörän kulmat on todennäköisesti aika paljon pieles. Auto puski tosi paljon. Nyt viedään renkaat väännettäväksi tonne rengasmiehelle ja pistetään huomenna uutta pyörää alle ja toivotaan, että homma alkaisi tästä niinku rokkaamaan pikkuhiljaa. Katsotaan kuinka käy. Eller i hvert fald starten, der går. Lamperne tændes, 5 stykker, og når de så slukker, så går starten. Afsted det går her. Abrahamsen godt afsted, Banner går. Så har vi en... Ja, en defekt. Er det... Linda Vecka. Ja, det var lige... vores finske veninde. Umiddelbart tro, men... Niklas Abrahamsen, start nummer 5 i front foran Dennis Bannergaard, og så en af de norske kører fra TF Motorsport. Her. Lidt karambolage mellem Bannergaard og Heiberg. Ja, og igen her tilbagebetaling der for Bannergaard. Var der kontakt anden gang? Og Nikolaj S. Jonas. Så kommer de så en efter en her. No niin, lauantai-päivä. Ollaan aika-ajot ja eka erä ajettu ja aika-ajoista tuli 7 paikka. Se oli vähän semmonen, ei se nyt oikein sillai lämmitä, mut siinä oli edes ne kaverit, ketä on tähänkin asti ollut edes, niin ehkä siinä nyt hyväksytään tällä kertaa. Ja lähdöstä oli tavoitteena päästä top 6, että saadaan huomisella paalu, jos ollaan kutosia. Totta kai kaikki siitä paremmat, niin kelpaa aina. 6. maaliin, joten huominen paalu. Ja nyt kun ei muuta kikkailua keksitty, niin pistetään tämmöstä lämpösuojaa vähän imusarjaan, kun näyttää muillakin olevan. Niin toivotaan, että sieltä tulisi pari heppaa lisää ja hiukan lisää vauhtia. Godt afsted her i 5 første i særdeleshed Bannergaard. Ja. Der bliver klemt og lukket en lille... Nummer 9, Jesper Tomsø i den røde racer, hvor han går ud fra alt andet lige. Han har nok ødelagt en trækaksel. Det er jo meget ofte det, vi oplever i startøjeblik med de her forholdstrukne mærkeklasser. Men i front ude på selve asfalten, der er det Juha Luhi i front, som sagt, og så er det så med start nummer 5, Niklas Abrahamsen, som alt andet lige, han fik da den bedste start. Ligger på andenpladsen foran Milan Rytter, ja, må det være. Og så Dennis Banner går i den gule og sorte bil, som presser på i den sydøstlige del af FDM i Jyllandsringen. Ja, de havde en rigtig fin duel, der fortsatte faktisk fra starten. Dennis Bannergaard og Milan Rytter helt indtil på vej i udgangen af hesteskoen, før de ligesom blev enige om, at det var altså Milan Rytter, der skulle have første fordel af at tage 3. pladsen. Nu kommer de igen faktisk mere eller mindre side om side ind på Jyllandsring, ind i opløbssvinget. Der har Dennis Bannergaard indersiden, og her skal I altså være gode ved hinanden, drenge. Og sørge for, at der er plads til, at I kan komme side om side ned ad langsiden. Det gør de også. Dennis Bannergaard og Milan Rytter skygger hinanden, og lige bagved er det Nikolaj S. Jonas, der også kigger på indersiden. Der bliver det altså til kontakt mellem 3. Det er 3 racer. Det gik hårdt ud af Milan Rytter. Men heldigvis så røg han ikke ud i et angreb fra Dennis Bannergaard på Jakob Luhi. Han prøver i hvert fald her side om side og bremser sig fint forbi, men bremser altså også alt for sent. Og det betyder, at Felix Heiberg nu begynder at presse på. Heiberg fra den norske TF Motorsport ligger på 4. pladsen. No niin, sunnuntai kisalähtö ajettu ja helvetin hienostihan se meni. Pikkasen oli renkaat vähis ja kaiken näköistä tämmösiä, mitä nyt yleensäkin kuuluu selitellä, mutta loppujen lopuksi kuitenkin 3. maaliin ja ensimmäinen podiumi ikinä DS3-kupissa, niin kyllähän se maistuu ihan hyvältä. Sääli vaan, että siellä oli vähän keskeytyksiä, mutta
me ollaan otettu oma osamme niistä keskeytyksistä, niin tää on joskus näinkin päin, tää on ihan kiva. Tää on ihan kiva näin päin. Siellä vähän otetaan noit manniaikaisia ramppeja, nostellaan tonne kyytiin ja lyödään kamat kyytiin ja lähdetään kohti Suomeen. Mennään lentokoneella tällä kertaa ja jätetään Paltzerin tykö autot Tanskaan ja niin siitä lähdetään lentämään Suomeen. Ja viimeinen kisa taas täällä Jyllandsringen, niin toivottavasti menee yhtä hienosti kuin tää viimeinen lähtö meni. Meinas ampiainen tulla pistämään. Nyt loppuu kyllä tää video. Moro!